Suomen seitsemänneksi suurin viihdekeskus Seinäjoen Ideapark pitää sisällään 100 upeaa liikettä, sisäuvipuiston, viihdemaailman ja huviparkin ulkoalueella. Tervetuloa Seinäjoen Ideaparkkiin! Moikka ja tervetuloa uuden matkailuautolla Euroopassa vinkkivideojakson pariin. Tänään puhutaan Portugalin maksullisista moottoriteistä. Jos sä oot uusi tällä kanavalla tai et ole aikaisemmin tilannut vielä kanavaa, niin tilaa ihmeessä se nyt. Tämä on täysin ilmaista tilaaminen ja sitten paina sitä kellon kuvaketta, niin saat aina tiedon, kun me julkaistaan jotain uutta videoa. Portugalissahan nämä maksulliset moottoritiet perustuu kahteen eri järjestelmään. Täysin elektroniseen automaattiseen järjestelmään, joka vaatii ennakkoon kirjautumisen ja sitten toiseen perinteiseen järjestelmään, jossa tullaan puomeille ja otetaan sitten kortti sieltä tai lipuke automaatista ja sitten kun ollaan ajettu se pätkä, mitä ollaan ajettu ja sitten lähdetään pois, niin maksetaan sitten joko käteisellä tai sitten kortilla sitten sen pätkä, mitä ollaan ajettu. Mutta ehkä sitten epäselvämmäksi tai sen tekee se, että on useita eri maksujärjestelmiä. Elektronisille puolille tarvii olla nimenomaan ennakkoon rekisteröity, koska ne kamerat lukee sen auton rekisteriotteen ja siitä sitten kortti pitää olla, joku maksukortti pitää olla yhdistettynä siihen rekisteriotteeseen ja se veloitus menee automaattisesti. Ja näitä järjestelmiä on sitten EasyToll-järjestelmä ja heillä on sitten useita erilaisia maksutapoja. Se on ehkä mun mielestä semmoiselle satunnaiselle Portugalin kävijälle aika yksinkertainen tapa. Mutta sitten pitää taas aina muistaa maksaa nämä puomillisilla pätkillä, niin sitten ottaa lipukea maksaa erikseen ne, että se EasyToll ei kata niitä. No sitten on Via Verde, kaiken kattava, kattaa niin elektroniset kuin nämä perinteisetkin, ja heille on sitten omat kaistansa, ja siinä tilataan semmoinen transponderi tuohon auton ikkunaan ennakkoon. Ja se on mun mielestä suositeltava ainakin silloin, jos Portugalissa käy useamminkin. Katsotaan näitä vähän myöhemmin lisää, miten ne toimii ja minne pitää rekisteröityä. Mutta mennään vähän katsoa ensiksi, miksi mun mielestä kannattaa ennakkoon rekisteröityä. Nimittäin rajallakin pystyy rekisteröitymään, mutta se voi aiheuttaa hämmennystä. Ainakin meille se aiheutti. Mennään katsomaan. Nyt tullaan Portugaliin ja Electrostalls only. Joo. Pitääkö ne ostaa tosta jotenkin tonne? Ei mitään haju. 500 metriä, no ei tonne ei voi tonne, ajaa. Kun tuolla portti kiinni. Mutta täällä varmaan nyt tulee sitten. Luulisin, että täällä on jonkunnäköinen myyntipaikka, jos Electrostalls only voi olla. Niin. Mielenkiintoista. Joo. Pitäisikö meidän ajaa tässä tulossa tsekkaa? Ei mitään tietoa. Ei mullakaan. PV-raja. Toi oli ihan tommonen... Vähän pelottaa, että me mentiin kyllä nyt väärin. Mä olis pitänyt ajaa tonne ja siellä se on sitten joku, koska täältä alkaa motoritie. No. Siellä alkaa kyllä yhtään mitään. Mielenkiintoista. No, tää on just nyt näitä sitten näitä. Ois pitänyt mennä perkele ton, anteeksi, piip tonne. Tossa on vielä vaihtoehto. Missä? Vetää hätävilkut ja tonne vetää pakilla tonne. No ei oo. Täällä ei oo mitään. Miten ne voi olettaa, että tässä voisi yhtäkkiä olla ihmisillä elektrotullit, jos ei tässä kukaan niitä myy? Ei täällä ole mitään. Täällä ei oikeasti ole mitään. No sillä lailla. Tossa on joku
Kato, tossa on. Kylläpä on fiksu systeemi, että olisi siellä voinut perkele ilmoittaa. Niin, siellä pystyy ostamaan tullilaitteen, sinne me mennään. Foreigners. Niin. Siis aivan järjetön. Toi kyltti olisi pitänyt olla niinku kilsa puoli kilometriä. Niin. Näin on. No ei se mitään, hyvä. Nyt me tiedetään, että se on tossa huoltoasemalla. Mikäs huotsikka se oli? Siinä on mun mielestä joku huoltoaseman merkki. Siinä on tonne merkki. Extraneous, se on Foreigners. Joo, 500 metriä. Visalla pystyy. Tässä on area de servicio samalla. Että sinne me mennään ostaa. Joo, siis oli kyllä hämärä. Oli todella oli. Hämärä. Huhu. No hei, tästä me saadaan nyt yksi vinkkivideo sitten. Joo, lisää, että miten tullaan Portugaliin moottoritielle sitten, kun täällähän on siis tosiaan pari eri järjestelmää, on tämä EasyToll, nämä täysin elektroninen systeemi, ja sitten on se niinku tuolla? Katsotaan. Oh, tässähän tämmönen, tässä tää on. Nyt pitää vaan keksiä, kumpaa kaistaa mennään. Ja kuka tässä nyt mitäkin myy? Onko tämä jotenkin niinku tämmönen automaatti? Stop tossa. EasyToll lukee tossa. Paihe. Joo. Mennään katsoa, mitä tässä on. Tämä on nyt tällainen automaattisysteemi. Katsotaan. Tämmöinen rekisteröitymisautomaattihan toimii niin, että se kuvaa automaattisesti auton rekisterikilven. Ja sitten se yhdistää tuohon automaattiin työnnetyn maksukortin. Tosin meillä se ei sitten hyväksynyt ensimmäistä korttia, eli kannattaa olla useampi kortti matkassa. Toinen kortti meillä sitten meni läpi. Ja kone sitten sylkäsee tämmöisen tulosteen kuitin siitä, joka tulee sitten pitää aina matkan aikana mukana. Tämä on voimassa, tämä systeemi, niin 30 päivää. Ja sitten tärkeä juttu. Täällä kuitissa on sitten tulostettuna se rekisteritunnus, jonka se kamera on kuvannut, ja kannattaa tarkistaa, että se on sitten oikein. Nimittäin meilläkin tässä on yhden kirjaimen virhe. Tuossa oli pientä hässäkkää, kun rekisteröidyttiin tosiaan tuonne, kun mentiin siihen automaatille, ja se kamera luki meidän rekisteriotteen, mutta se luki sen väärin. Meillä tuossa lapussa oli ZHS581, ja Sanna näppäränä tyttönä soitti sitten sinne palvelunumeroon, ja kun netistä ei saatu tästä autolajeessa, niin se nettikorjaus, se oli semmoinen mahdollisuus, että olisi voinut rekisteriotetta korjata, mutta se ei tehnyt mitään, ei se korjannut. Niin. Ei, se ei korjannut mitään. Sinä reippaana tyttönä soitit. Ja joo, siellä nuori mies puhui ihan hyvää englantia, ja mutta kyllä mä mietin, että jos ei olisi yhtään kielitaitoa ja pitäisi sitten jotenkin niinku hoitaa tommonen, niin en mä tiedä. Mä menisin varmaan lähimmälle huotsikalle ja elekkeelle ja yrittäisin, että please soittakaa ja auttakaa tai jotain. Että niin. Et mä näppäilen numerot ja please voitte sitten kertoa mun oikein rekisterinumerot. Kyllähän se aikamoista säätämistä sitten olisi. Eli meillähän onnistui sitten ihan kivasti se korjaaminen tosiaan puhelimitse, mutta kaiken tämän hässäkän, niin välttääkseen, niin mä suosittelen, että rekisteröityy ennakkoon. Ja ainakin meille jäi vielä epäselväksi se, että näitä rekisteröitymisautomaatteja, niin onko niitä sitten joka puolella, kun mennään Portugaliin. Jos me katsotaan tässä olevaa Portugalin moottoriteiden karttaa, niin tuossa punaisella näkyy nämä elektroniset moottoritiet, ja niiden alussa pitäisi olla nämä elektronisen tämmöisen EasyTollin rekisteröitymisautomaatit, mutta jos tuleekin maahan ihan jostain muualta, niin ei me ainakaan nähty, että siellä niin kuin missään matkan varrella moottoriteillä olisi ollut sitten, että jos tulee jostain liittymästä sisään, yhtäkkiä onkin siellä valmiina siellä elektronisella moottoritiellä, niin siellä ei kyllä sitten ainakaan näkynyt mitään ostopaikkoja. Et siinä mielessä kannattaa rekisteröityä, ja tämä rekisteröityminenhän tapahtuu tämmöisellä nettiosoitteessa kuin portugaltolls.com, ja siellä on sitten englanninkielinen sivusto. Ja tässähän se niin kuin on, minkä näköinen se on. Ja tätä kautta se onnistuu ihan loistavasti. Ja sitten täällä on samalla sitten
voidaan katsoa seuraavaksi tässä, niin näitä on erilaisia maksutapoja. On tämä EasyToll-tapa, Tollcardi, 3 päivän virtuaalikortti sekä tämmöinen multi-journey virtuaalikortti. Että vähän tarpeista riippuen. Niin ja sen verran piti sanoa, että tämä rekisteröityminen tuohon automaatilla tai sitten jos ottaa tämmöisen 30 päivän, niin sehän maksaa sitten on 74 senttiä ja sitten ne ottaa sen 32 senttiä sieltä vielä per matka. Niin kun. Ja sen, sitten lisäksi tietenkin nämä maksut, mitä siellä ajellaan. Mutta seuraavaksi sitten niin mennään vähän katselemaan, että tämä EasyToll, kun sulla on tämä EasyToll, niin pidä tarkkaan huoli, että sitten kun tulee puomillisia moottoriteitä, että meet sinne, voi käydä vahinko, koska sitä Via Verde-kaistoja ei saa käyttää. Katsotaan, tässä nyt tämä tullijärjestelmät vissiin vaihtuu, eli me ollaan nyt tuolla elektronisella tullilla ajettu koko tämä pätkä. Ja nyt mahdollisesti, katsotaan nyt mihin suuntaan me lähdetään tästä, niin muuttuuko tässä tullijärjestelmä johonkin suuntaan. Joo, jos tuosta menisi tuonne oikealle, niin sitten Via Manual. Hei, meidän pitää mennä sinne oikealle. Se on se Via Manual. Tämä niin. On se Via. Nyt katsokaa, tässä on tämä Via Verde. Älkää Via käyttäkö Manual. Sitä Via Verdeä. Koska se on semmoinen automaattisysteemi ja tämä Via Manual on se, missä pitää ottaa, tässä käsketään ottaa kuitti. Joo, toi oli muuten hyvä pointti. Hyvä, että Sanna oli hereillä, muuten meillä olisi käynyt käpy. Eli nämä todella voi helposti, pitää olla hereillä täällä moottorilla. Ne yleensä, siellä on ne kamerahommat ja tämä ei tähän Via Verdeen käy. Eli EasyTollin, kun ostaa jostain pisteestä tai rekisteröityy siihen EasyTolliin jossain pisteessä, se ei oikeuta ajamaan tuota Via Verdeä pitkin, vaan ei. Silloin pitää ottaa tämä kuitti tästä laitteesta, niin kuin rallu nyt tuossa kyykkiin. Noin. Sitten aukeaa portit ja matkaa. Jep. Se oli muuten hämärä, koska tuosta olisi voinut vahingossa puikata. Olisiko pitänyt pakittaa sitten tuonne takaisin? Ei se olisi enää auttanut mitään, kun meni tuon rekisteröintilaitteen ohi. Joo. Niin kannattaa olla hereillä. Kyllä siellä on merkit, mutta tosiaan kannattaa olla, koska mäkin odotin sitä, että hän tulee ihan oikeasti kokonaan niin kuin portit eteen, mutta se tulikin vaan näin niin kuin reunalle, että päätie tavallaan samalla kuin tuossa navigaattori seurasi. Eka näytti siltä, että toi niin kuin toinen tie, että se lähtee haaraantumaan muualle. Täältä saa olla tarkkana näköjään, joo. Et en yhtään ihmettele, että porukalle on käynyt vahinkoja näiden kanssa. Ja tänne maksetaan ihan normaalisti kortilla tai käteisellä tai lipuke. On mielenkiintoista nähdä, mitä tämä rysti maksaa. Me tultiin kuitenkin aika reilu pätkä tätä. Että. Eli lippu laitetaan tähän. Noin. Ja 13.95. Ja nyt kokeillaan taas meidän korttia. Mennäänkö kortilla ensin? Kokeillaan eka kortilla. Toimiiko? Laitetaan kortti tohon. Espere por favor. Remove card. Annulado declined. Eipä onnistunut, eli sitten laitetaan rahaa. Nonne. Se on jännä juttu. Tässä 20. 20 laitetaan tonne masinaa. Tää tuulisella säällä kivaa touhua. Raha näytti kelpaava, sieltä tulee vaihturit. Noin, Sannalle vaihtorahat ja kuitti. Joo, otetaan tosta kuitti ja sen jälkeen me ollaan taas toi pätkä hoidettu. Eli 13,95 € oli toi pätkä. Tuolla meni 7,15 € tossa, kun se hujautti läpi tosta Via Verdestä. Se vilahtaa aina tossa nimittäin tossa taulussa. Joo, niin vilahtaa. Ja meillä on tietty vähän isompi auto kuin henkilöauto, eli me mennään niin sanotusti
kakkosluokassani. Tämä oli hyvä esimerkki siitä, että nämä kaikki automaatit täällä ei hyväksy ulkomaalaisia pankkikortti- tai luottokortteja, vaan ainoastaan portugalilaisia. Ja sen mä ennakkoon luinkin myös asiasta. Mutta eli kannattaa varata kolikoita, seteleitä vähän mukaan. Et jos tulee sellainen tilanne, että se automaatti ei hyväksykään, niin sitten on ainakin millä maksaa. No sitten jos et halua sählätä näiden EasyToll-järjestelmien ja sitten niin kuin aina vahtia, että milloin on puomillista ja milloin on kamerallista, että haluatkin painaa vaan ihan suoraan Via Verde-järjestelmään, niin sitten kannattaa mennä rekisteröitymään Via Verde-sivustolle. Näyttää tältä. Ja voit tilata, rekisteröityä sinne, tilata tämmöisen transponderin, joka kiinnitetään tuulilasiin tosiaan, ja sieltä sitten se maksaa, ensimmäinen kuukausi on 499 tällä hetkellä, ja sen jälkeen 1,25 velotetaan tästä kuukausimaksua tästä transponderista, mutta ne velottaa vain ainoastaan niiltä kuukausilta, jolloin sitä käytetään. Että jos sä oot sitten puoli vuotta Suomessa etkä käytä sitä, niin silloin sitä velotusta ei pitäisi mennä. Ja tämä Via Verde sitten, tämä kattaa kaikki Portugalin moottorit, ja oli sitten puomillinen tai sitten elektroninen, niin se kattaa. Eli siihen tavallaan tähän transponderiin sitten laitetaan tämä maksukortti ja rekisteriote, niin se lukee sitä automaattisesti sen. Et siinä mielessä todella kätevä, jos täällä Portugalissa useamminkin käy ja viettää aikaa. Ja sitten se kattaa vielä osittain myös Espanjan teitä. Mutta joo, näihin kannattaa sitten tutustua. Mä laitan kaikkiin näistä niin sekä tuosta EasyTollista että Via Verden nettisivujen linkit niin tuohon alapuolelle, tuohon videon descriptioniin, niin löytyy sieltä. Ja sitten kaverilla on vielä Adakin kautta tämmöinen vastaavanlainen transponderi, ja mä en ehtinyt siihen sen enempää tutustua, mutta mä laitan senkin linkin sitten, niin sitä kautta kanssa pystyy sitten näitä erilaisia maksullisia teitä niin Portugalissa, Espanjassa kuin muistaakseni taisi olla vielä kattaa Ranskankin monttoriteitä, mutta käykää itse tarkemmin vielä tutustumassa. Mutta tässä oli tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa lyhykäisyydessä, ja miten meillä täällä on, täällä reissussa on käynyt. Niin mutta hei, kiva kun katsoit tämän videon, ja jos sä tykkäsit tästä videosta, että tässä olisi jotain hyötyä sulle tulevaisuuden reissulle, niin paina ihmeestä peukkua ylös nappia, tai jos et tykännyt, tykkäsit, että on ihan huuhaata, niin ei mut kuin alaspäin. Mutta nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!